Meillä on sellainen ongelma, että me tehdään nyt tätä 7 kertaa. Niin, koska kaikki soittajat video loppuu kesken, mutta niin, nyt enää aloittaa, että se ei taas lopu kesken. Mä aloitin jo. Nyt minustamaan tulee tofumaa. Nyt äkkiä kalastamaan. Ei kun me kalastetaan ja sitten jatketaan kaivosta. Niin. Ja sitten mennään sinne laulamaan. Niin. Onpa. Missä se onkin? Tossa. Et sä nähdä, mitä minä kirjoitan. Pölli. Eikä sitä muuta. No niin, mä tuun! Niin kahdesti. Toi video loppu 3 minuuttia, mä loppuin jo sekunnissa. Niin. Mä en näe täällä, mä aion soittua. Laita muuta puolelle. Okei. Tuu sinne myös. Että nähdään. Tässä varmaan on vielä. Niin tulee varmaan. Tuleeko sulle nyt punainen ja mulla? Mä haluan punaisen kanan tai sellaisen tähden. Tai vaatteen. Tästä voi saada. Vaatteet. Niin, ei vaatteen, mutta tästä voi saada sellaisen tähden, ihan kuin auringon muotoisen jutun. Mikä se on? En mä tiedä. Onko se syötävää? Niin. On varmaan. No niin. Onko sen nähnyt? Mistä sä sinä tiedät, että se tulee vedessä? Oot sä saanut? Oon kerran survivorilla. Kalastin. Syöit sä se? Ei sitä pystynyt muistaakseni syödä. Mihin sitä käytetään? En mä tiedä. Nonni, ei tuu mitään. Yö. Melkein. Me kalastetaan yöllä, hienoa. Niin, joo, saisit, että me nähdään. Okei, mennään. Hei, mä näytän sut tähän tässä videossa. Minä olen tässä. Niin se on Frozen tyyppi Elsa. Tuon on Tofu. Ja ton on Juliet. Näytäpäs sunniskini. Tällainen ihan nyt peruspanda. Niin. Hyvää yötä. Tää hirveettää. Ai aamulla. Mulla on jo. Mulla. 2 hämpistä oli ulkona, mutta Joo. Mä narkoin jalko, en mä oikein uskalta mennä tappamaan hirveetä melokun jo. mä laitan vaan ton. Ja nyt nukutaan. La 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 la. Laitapa kiviliekaa. En tee sulle uutta. Se haittaa. Ei Spider. Enderman. Ääni. En mä ainakaan sitä näe täällä. Eikö se ole täältä?
Me kuolette. Ja sillä selässä ja kannassa se tapas. Olin joo. Missä sä olit? Mun kotona on se Enderman. Mut meillä on nyt vähän ongelmia, kun toi Joffa kuoli. Niin. Ja toinen Enderman. Missä se on? Au. Ei, mä kuolin mun Timo. Nyt pistetään hirviet pois. Mulla ei. Hirviet. Okei. Nyt oikeesti mä en enää jaksa. Ei siinä meidän paljon. Kekohan se sitten on? Mennään ainakin Jeff. Mun kotona oli se Enderman sitä paitsi. Mä käyn hakuun. Jossa mä tuli oven läpi jostain syystä. Joo, saadaan mua niin se tuli. Hei. Et saa. Haluanko tehdä yksi liitti? Ai jaa. Mutta tuut mennään. Mä kysyn toiselle. Okei. En tiedä. Petra! Ei ne kuule. Joo. Okei, hyvä. Miten niin? Ruolaa. No. En tiedä. Mennään kalastaa. Jop. Aamu. Löytty Mä nyt en jaksa olla tässä latuissa. Mä vasta. Nyt liikutaan kestänyt.
Yksi.